Eli tervetuloa Level Upin aamustriimiin. Vieraana meillä on Next Level. Aivan. Tohiminen kertoo teille tänään uuden nimen Level Upille. Kyllä. Minkä takia sitä vaihtu? Maanantai kävi niin, että päätettiin, että Level Up muuttuu Next Leveliksi, koska Next Level on muutenkin meidän viestintätällainen juttu. Niin, kaikki on nyt sitten Next Leveli. Kaikki mitä näette maailmassa, se on Next Leveli. Unohtakaa Level Up nimenä. No. Jep. Te olette otollisesti tullut just nyt jo Next Levelin Facebook-kanavalle, ja voitte saman tien seurata. Olette oikeassa osoitteessa. Niin. Vieraana meillä on täällä tänään Nadim. Morjesta, morjesta. Eli mies, joka toi street workoutin Suomeen, onko näin? Kyllä. Tuotko sä Nadim aamupalan mukana? Joo, mä toin itse asiassa spirulinaa. No niin. Siitä voitte vähän maistaa mikroskooppista levää. Joo. Mä hirveästi en lisäravinteita käytä, mutta toi on semmonen niinku, varsinkin, no ei ummetustakaan hirveästi, mutta jos olisi, niin toi olisi hyvä lääke siihen, että se maistuu ihan hiekkamyrskyltä, mutta niin, siis se on tosi terveellistä. Siinä on paljon eri vitskuja, antioksidantteja, siinä on kaliumia, magnesiumia, rautaa paljon ja tosiaan proteiini siitä painosta on 70%, että se on tosi proteiinipitoistakin, mutta eihän sitä silleen syödä. Toi on semmoinen ainoa, niin kuin, mitä mä saatan ostaa sitten erikseen. Okay. Et, niin kuin, en hirveästi lisäravinteitakaan vedä, koska mä syön oikeata ruokaa ihan, niin en koe sitä niin, että tarvis vetää. Joo. Mitä sulla on muuten tossa? Mulla on tässä tämän päivän aamupala on tällaista tuorepuuroa. Eli tuorepuuro on siis puuro, joka tehdään illalla, laitetaan jääkaappiin. Siellä sitten, jos tässä olisi kaurahiutaleita, niin sitten se kaikki nesteimetys niihin kaurahiutaleihin ja ne turpoisi siellä jääkaapissa. Sitten se voi aamulla lämmittää mikrossa tai vetää sellaisena. Mulla on tässä nyt vaan pellavan siemenrouhetta, siemeniä, vähän erythrotolia, eli sokerialkoholia, ja sitten kookoshiutaleita. Ja sitten siellä on mantelimaitoa nesteenä. Okay. Onko se sokerialkoholisia siitä varten, että paska lentää vai sitä varten, että se maistuisi makealta? Sitä varten, että se maistuisi edes vähän makealta, mutta sitten se erythrotoli taas ei imeydy. Se tulee sitten vaan suoraan läpi. Okei. Okay. No. Eli sinänsä voi laskea kuiduksi sitten, mitä mä oon tänään syönyt. Nadim, kerro meille, mistä tämä street workout-innostus lähti? Miksi haluaisit tuoda tän Suomeen? Se lähti joku noin melkein 11 vuotta sitten. Siis mulla on jalkapallo ja breakdance tausta ja mä oon aina niinku se breikipuolet niinku ollut kiinnostunut kehonpainoilusta. Semmoista niinku vapaamuotoista, aika rennosta kehonpainoilusta. Niin sitten mä kävin joskus niinku aika paljon, siis edelleenkin tai taas nykyään käyn salilla jonkin verran, mutta kävin joskus silloin lukioaikoina, ennen sitäkin jo jonkin verran salilla. Ja sitten mä ajattelin, että jotain tästä niinku puuttuu, että on aika puuduttavaa. Ja sitten tosiaan netistä kattelin noita juttuja, niin oli jo vähän kehonpainoharjoittelua vetänyt itse ja vähän silleen luovuutta käyttänyt liikkeisiin ja näin. Ja sitten mä tosiaan YouTubesta ihan löysin videoita ja katsoin, että on aika samanlainen meininki. Mm-hmm. Ja tosiaan siis siitä se innostus lähti sitten ja tosiaan vaikutteita hyvin paljon tuolta Jenkeistä, mistä toi street workout onkin kotoisin. Se on siellä joku 20-25 vuotta sitten kehitetty tai lähtenyt käyntiin. Et siis kehonpainoharjoitteluhan on aina ollut, mutta toi itse suuntaus kehonpainoharjoitteluun, niin se on joku 25 vuotta sitten suunnilleen. Mitä yrittää trollaa? Suunnilleen lähtenyt tosiaan Jenkeistä ja silloin se tunnettiin. Onko tuossa taustakuva? Voisi laittaa OG-sivuille. Tosiaan niin silloin laji tunnettiin nimellä Fitness from the Streets ja Thug Workout ja Ghetto Workout näillä nimillä. Ja tosiaan sitten toi... Ja se lähti getosta eikä beachiltä. Joo, siis Brooklynistahan toi lähtöisin aika lailla. Se perusperiaate siinä oli, että jengille ei ollut varaa reenata saleilla, just tyyliin päässyt vankilasta ulos. Ja sitten Siitä se lähti. lähti. Ja kohta menossa takas.
Vähän rekordia tässä nyt. Kyllä. Mut niin tosiaan, niin mihin mä jäikään. Niin sitten toi Denis Minin tuolta Ukrainasta, niin se kehitti oikeastaan ton niinku uuden nimen sille Street Workout, koska laji oli vähän huono promota esimerkiksi niinku alakoululaisille nimellä Thug Workout. Thug on kuitenkin niinku rötöstelijä periaatteessa ja sitten niinku Ghetto Workout, Ghetto on Ghetto. Niin, vähän huono promo laji niillä nimillä, niin sitten lähti toi Street Workout, mikä on aika neutraali sille. Ja lain periaatteenahan on se, että voidaan reenaa milloin vaan missä vaan. Että ei tarvi mitään kalliita salijäsenyksiä esimerkiksi reenaamiseen. Ja näin. Siitä se lähti. No. Mahtavaa. Kyllä. Ja kauan sä oot nyt siis itse treenannut tällä tavalla? Semmonen 11 vuotta suunnilleen. Okay. Oliko helppo päästä alkuun? No joo, silloin kun mä aloitin, niin mä en sanoisi yhtäkään leukaa tehty, että on tässä jonkin verran kehitytty ja sit mä oon muutenkin aika old school reenaa, että mä tykkään niin paljon reps and setseistä, eli mä tykkään tehdä paljon toistoja sarjoja. Et esimerkiksi niin yhdessä sessiossa saattaa tulla joku 400-500 leukaa ja sitten joku 800 punnerusta ja joku 400 dippiä ja sitten plus siihen koreliikkeet. Siis tää on niin yläkroppapäivä, jalkoja mä reenaan aika paljon salia sitten, että saa niin enemmän irti sitten. Muutenkaan vasen polvi ei kestä hirveästi pistolikyykkyä, kun on joskus fudiksessa mennyt, niin sen takia joo, niinku salilla just treenailen jalkoja enemmän sitten. Mut tosiaan joo, 11 vuotta suurin piirtein. Joo. No minkälaiset neuvos antaisit jollekin, joka haluaisi nyt aloittaa sitten treenaamisen kadulla? Ei haluaisi nimenomaan maksaa sitä kallista salijäsenyysmaksua, mutta ei saa vielä yhtään leukaa lähtemään. Mistä sen on hyvä aloittaa? No itse asiassa tosiaan siis monellahan ei ole niinku mitään hajua, että mistä lähtee. Ja sen takia mä itse asiassa just omalle tai meidän valmennustiimille Original Gorillasille teen aloittelijaopasta niinku ihan PDF-tiedostoa, mikä on kaikille ilmainen. Ja on tulossa myöskin sit videosarja siitä, että video-oppaat on tulossa. Mutta just se, että kun jengille ei ole sitä tietoa ollenkaan, niin sitä just haluan lisätä ja tehdä se niinku kaikille niinku mahdolliseksi, että niinku pääsee käsiksi ilmaiseksi noihin juttuihin. Ja sit toki meidän valmennukset tietysti maksaa, mutta ja niillä pääsee tosi hyvin alkuun. Mutta esimerkiksi mäkin lähdin just niinku kokeilemalla vaan silleen niinku alkuun, että luovuutta saa ja pitää käyttää tässä. Ja tosiaan niinku monet luulee, että heti pitäisi saada joku ihmislippu esimerkiksi. Niin asiana ei ole todellakaan näin, vaan mä itse korostan sitä, että rakennetaan se pohja ensin. Se myöskin niin kuin ennaltaehkäisee sitä loukkaantumista sille, että jos sulla on niin kuin pohja kunnossa, niin on sitten ihan tervettäkin siitä niin kuin lähteä vasta kehittämään niin kuin itseään ja opettelee uusia liikkeitä, eikä lähdetä heti riuhtoa ihmislippuun ja tyyliin repeä hauista tai muuta. Niin kuin lähdetään helpoimmista jutuista liikkeelle ja sitten edetään niin kuin järkevästi. Mutta tosiaan niin siis kannattaa lähteä ihan perusliikkeestä. Street workoutin perusliikkeethän on niinku varsinkin yläkropalle, tai no puhutaan nyt kokonaisvaltaisesti, niin jalat, niin kyykky, askelkyykky, bulgarialainen kyykky, sitten siitä niin pistolikyykky ja tommosia sitten no peruskoreliikkeet on tuulilasipyykkiöitä, on dragon flagia, ne nyt on ehkä vähän vaikeampia, mutta ihan niinku varpaat, tankoa, polvien nostot, tämmöiset ja sitten leuat, dipit ja punnerrukset niinku yläkropallisesti. Mut niistä on hyvä lähteä liikenteeseen tosiaan. No. Mitä muuta arvioisit tuota loukkaantumisriskiä? Et jos vertaisi esimerkiksi lätkää, futikseen, parkouriin, breikkaamiseen. Niin no kyllä siinä aika suuri on se loukkaantumisriski, etenkin kun monet innostuu liikaa heti aluksi. Ja just kun se pohja ei ole kunnossa ja lähdetään niin kuin opettelemaan juttuja, mihin ei olla vielä luotu pohjaa, niin kyllä se loukkaantumisriski on aika suuri siinä. Mutta se just, että train hard but train smart on se niin kuin oma semmoinen niin kuin reeniperiaate tai semmoinen mentaliteetti, niin kuin, että treenataan kovaa, mutta järkevästi kuitenkin. Joo.
Jos nyt haluaisit räjäyttää hauiksen, niin mistä lähtisit niinku liikkeelle? Mikä on sellainen niinku tyylikkäin tapa tehdä homma väärin? Lähdetään vaikka saman tien opettelemaan esimerkiksi nojavaakaa silleen, että sormet osoittaa taaksepäin, koska siinä tulee ihan himmerasitus niin kuin hauislihaksellista. Kyllä mä sanoisin, että semmoiset liikkeet, nojavaakakin on tosi vaikea liike. Itse en saa sitä tehtyä todellakaan, että vasta opettelen sitä. Aaro saa sen tehtyä jopa heavyweighttinä. Mitä sä painoit kupittaalla, kun sä teit? 94. No niin. Se on eikä vielä hunttina vielä. Suomen painavin. Kyllä. Suomen painavin. Aaro on Suomen painavin. Suomen painavin, kyllä. Mutta siis tosi kova suoritus kyllä. Voi olla katsojatkaan, ja mäkään tiedä mikä on nojavaaka. Planche. Planche, okei. Niin. Google vaan huutamaan. Joo. Kyllä. Eli nojavaaka. On näyttää. No joo. Joo. Näytä itse asiassa. No mun näet se video sitten. Niin.